Thank you, Kaitum. Might be back. We're never coming back. Never coming back. Ai! Ja tuli kuuma, vittu mikä ilottu. Chiika. Erämaa popparit. Chiika tätä. Maistuu ihan popparilta. Mä oon pois kiinni. Ei olla enää kuin 2 tahtia painaa hommiin. Tää on niinku täällä joella ajaminen, vähän niinku fiiliksellä vetämistä. Yrität kattoo pohjaa. Jos näet kiviä, niin sä himmaat. Mut muuten se on kyllä ihan sokkona menemistä. Ei oo kartoitettuja vesiä. On jotenkin vähän spookia mennä täällä ihan yksikseen täällä keskellä viidakkoa. Tomi, saat se metsien pahin mörkö tällä hetkellä löijätää. Joo, mut aina se ei mene niin. Joskus metsien isoinkin oli jo pelkää pikkuolioita. Sieltähän se sankari saapuu. Pitäisikö laittaa isovarpaaseen kiinni, kun ei täällä puita? En tiedä milloin olisi nähnyt niin paljon kalaa käyvän pinnassa. Näkyy vaan kun evät käy siellä ylhäällä pinnassa. Ja ihan sama mihin sä katot siinä kulmassa, siinä ei blosaa yhtään. Koko pinta on ihan täynnä semmoista pörriäistä. Siellä on bileet. Lähdetään sinne sit myöhemmin. Joo, milloin myöhemmin? Tuli vaan hakea sua. Pero si al ver digo tu nombre ya verás quién es. Quédate, quédate luna, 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 quédate, quédate luna. Quédate en la vez, yo viviré quédate en la vez, quédate, quédate luna, quédate, quédate.
Sama setti, mikä meillä on ollut joka aamu. Nyt tää kiehuu vesi siihen malliin. Pikapuuroa, pikakahvia. Koko päivä nukuttu. Koko päivä on satanut ja ollut teltassa. Me paljon muuta olla kyllä tehty. 3 päikkärit. 2 kertaa siivonnut teltan. On siistit kassit nyt. Väkit. On viikattu ja... No siistit. Tää on ahven paikka. Ahven ja siika. Ja harri. Ei se taimen tässä oo kyllä. Huomenna mennään taimen paikkaan. Huomenna mennään. Isompi koski. Siellä se on. Siellä se on. Ja siellä näki jo. Nyt pitäis mitata tää. Joo. 4,9. 4,9. Okei. Kuuliko se kala pomppas? Joo. Se oli aika iso. Uudestaan. Ei saakeli. Evät vaan näkyy. Mikä ne joulupukki? Ei tuu. Rankan siirtymäpäivän jälkeen. Ansaittu herra. Mikäs se siinä? Näkyy se? Pistetäänkö pikku betsi pystyy? Tässä sulla olisi mielestä. En mä tiedä. Joku kala-aiheinen. Kumpi saa tänään isomman? Minkä tahansa kalan. Minkä tahansa. Lasketaanko hauet messiin? Ei, hauki ei lasketa. Joo, samaa mieltä. Jos tulee ahven, niin se lasketaan kanssa. Okei. Noniin. Saa olla aika bulia. Häviäjä tekee toiselle aamupalan. Se on kyllä aika hyvä. Aamukahvit. Oisko? Okei. Kiinni veti. Game on. Ai niin, me ostettiin väärän alueen kartta. Ei muna. Nää on näitä. Tää ihan yhtä Viljan kanssa. Ja näitä hommia päivässä hoidetaan. Vessapaperi. Alright. Me ensimmäinen koskiosuus. Me nähtiin tossa paikallinen kaveri, se katsoi meitä ja sanoi, pojat, ei tolla vehkeellä, tolla lastilla, ei pitkälle mennä. So shake the cold from the doors and I'll let the East Coast walk you home. So shake the cold from your eye and flip it over and let it Mr. Owning my own first boat. Lähtee kokeilemaan onnea. Sormet ristiin ja peukut pystyyn ja lotto vetämään. Katsotaan mitä käy. Ui, ui, ui. But I heard you rise, so you were well mine. Hoping you would stop so I could ask you these simple things like, do you love the ocean and well, could you love the ocean with me? 'Cause these are the simple things, my love, my love. Entrecot hiltapalat väännetään tässä. Muuta kuin notski päällä ja termat kiehuu ja otetaan nää tänne vähäksi aikaa vähän
imeytymään ja sit syödään hyvin. Pytty, sä et syönyt kans hyvin. Oot kuin piirteitä noin. Joo. Toi on varmaan useampi kilo hauki. On se pirtiä. Joo, Sabuli. Hyvin taisteli. Se on semmonen homma, että tässä kartalla ollaan 15 kilometriä nyt tultu. Se on isot kuollut edessä. Se on niinku oikeesti. Tuossa ollaan tultu ehkä 3 kuohut tuolla kopukalla ja kaikilla painolla. Se on mennyt aika sukkelaa, se on mennyt hyvin. Mut nyt on edes oikeesti iso koski. Ja se ei oo vaan se, että se on niinku se on tosi pitkä. Ja tosta tuli kaveri vastaan, joka sanoi, että tosta eteenpäin ei mennä. Joo, ei, se oli kyllä aika selvä siinä. Stora Forsen! Inte din last. Nej. Tässä vähän pähkäillä, että mitä tehdään. Päätettiin jäädä nyt tähän pariksi yöhöksi samaan paikkaan. Huomenna kalapäivä, sitten funtsitaan mitä tehdään. Lohikeittoa tässä on nyt heitelty jo moneen päivään. Lohta pitäisi, tai siis taimenta tai jotain pitäisi saada, että saadaan lohikeitto tehty. Alkaa kermat menee huorosta jääkaapissa. Kalaa. Mä tarvin ehkä jeesi. Anna sille siimaa vaan, pidä kireänä, mutta anna siimaa teit oikein. Tää on ruokakala he. Yes! Come on, Jasu! Come on! Yes! Hyvä duuni! Hei! Tää on kova duuni. Ihan mahtava. Tää on tiedätkö mun isoin taimen, mitä mä oon koskaan saanut. Tiedätkö mitä? No. Se on 4,9. Se on kova. Joki on antanut vähän heikosti. Ja kävi tosi hyvä tuuri. Täällä joella on ylämitta 50 senttiä. Eli just meidän tarpeeseen sopiva. Hei, meidän eka taimen soppa erämaassa. Eka kalakeitto. Ensi kerralla meitä ottaa saunateltta messiin. Meillähän ei ollut hirveästi tavaraa, toi oli aika tyhjä toi meidän kopukka, niin yksi saunateltta olisi vielä mahtunut kyytiin, mutta se olisi sinänsä kokemus. Mä en oo ikinä ollut. Olisi helppo tehdä vihtakin tässä metsässä. Koivua löytyy niin, että kaikki sais oman vihden, ei enemmän. Semmonen homma. Ruvetaanko duunaa safkaa ja katsellaan hetki taivasta ja sitten jatketaan kalastelusta. Siitä mennään. Toisella puolella menee
4 hyvin keski-iän ylättänyttä miestä overalleissa, punaiset liivit, painaa tuolla varmaan niin hikihatus, että pinna on kireellä. Me ollaan täällä toisella puolella, peltin paljaan vedetään makkaraperuna. Mikäs se siellä? Siellä on meidän kämppä. On hienon näköinen. Was a long Monday, just like the river. You go on, and you go on, on, on. Just like the river, you go on. Hyvä taistelu. Come on. Tää on hyvä fiilis. Olisi ollut ihan kiva mitata kyllä. Se oli aika iso. Se on oikein pulska. Mutta meni takas. Kaitum on homman nimi. Tää mestahan me löydettiin niin, että Tomi tsekkas vaan Google Mapsista hyvännäköisiä jokipätkiä, jotka laskee vuorilta Itämereen. Ja oli kuulemma hyvännäköistä suvantoa, koskee, leveätä jokea, laskee Tunturijärviltä, vuoristosta. Eli varmasti fisuu, varmasti vettä. Vähän enemmän kalatapahtumia saisi olla, mutta kyllä tää kalaa on. Ei jatkuvaa syötää, mutta kyllä se tulee. Toimii. Kiva paikka. On ihan väärin nähnyt, mutta tää on lohi. Oh, tää on lohi. Onko se harjus? Mitä veikkaat? Tää on oikeesti lohi. Ei iso harjus. Thank you, Kaitum. Never coming back! Never coming back!